Kappa, mä en päässyt sulle profiiliin kautta, mä olin sun kohdeja. No et pääs. Ei se sinulta sorry, that page, tossa on exit. Nimeäkä vaihtanut nimeä. Kyllä mä pääsin pelaamaan tän Hopeless Rössä. Tällä on tosi blokkeri, mutta ei toi 800 tiketin. Mikä tällä on näitä saatana, että kello on 99 skilli? Skilli karmain. Ei vettää paljon niillä on stat. KD 10.2k. Se slide on. Vittu mikä häkki. Ai kyllä katsotaan, että tää tulla. Missä puolella kappaa? Se on maikas kuva. RU. On siis se heli. Pitäisikö meidän mennä oman squadin ruveta vaan merkkailemaan? Joo, mennä vaan. Tes ne. Siniviivalta lainen. 4H. Mä otan aika tuon äijä hengiltä ja sitten taas sit yli. Revive, yes. Back. No meikä oli tiimiselektiä laittamassa, niin vihu tulee ettei sitä äkkiä pois 4H-pelissään. Ja sit se koulu sille meikälle suoraan. Tärreiden nuppu. Siinä on seinä tai Claymore. Haulikko meikänen päällä. 2 elossa, 3 elossa. 4. Vanhen. Pissää. Piilon. No arva onko mulla HP:tä. Yks äijä oli tuolla tornin päällä. Joo. Vailla on 8 top. Toisinta puolta. Minä otin äsken muuten. No niin, minä huomasin. Minä avataan sitten näitä ressejä täällä. Joo. Killaan se sitten demon tosi kertaa. Tää vittu lakaako tuo äijä, kun tää kappaa sen? Katso, siellä on kill feed. Niin näkyy olla. Tuo kappa. Mennäänkö me sitä seida? Siinä on tornissa yksi jäpä. Onhan niin ihkeä varmaan. Torni kuoli. Torni on selässäkin ajassa. Megatornissa, jos haluat erässä. Joo. Onko siellä tornissa kenttä? Ei, tyhjä. Hyvä. Yksi. Okei. Hoho. Mennäänkö me B-llä? Mennään B-llä. Varmaan sit. 30. Sieltä saattaa tulla nyt porukkaa. No siellä on vähän porukkaa. Tuo sitten ne väkkäämään vähän. Oikealla puolella on ainakin yks. Ja vasemmalla on miljooni. Oikealla puolella on vielä lisää. Taas. Niin, mulla ei panoksi, mulla ei panoksi. Kaksitä ihmistä ainakin sieltä. Mietin, että sulla ei panoksi, että pitäisikö antaa vaan puoleltu. Takana. Portas. Se on vieläkin siinä portassa. Mä oon meidät kaikissa.
Kuoli vissi yksi. No niin, Jokoli ei enempää portissa tätä. Piti ottaa maasta joku toisen supportikit ja nakata itselle kanoksi. Kyllä assistia vaan satelee ihan pian. Jaa, siellä vittu onkin kytiksellä ripissä. Sori, ihan Hannu, en saa revaattua sinne. Vittu, kun piti ruveta ressaamaan tätä, ei. Pidi paikka pakottua. Hyppä nyt vittu yli! Voi vittu tämä saatana joku meidän oma tuli vittu blokkaan. Nappa, siellä on stappoja. Siellä niin on kaplissa. Mikä kuoli? Tää vittu. Vittu, oma tuli blokkaamaan satanen paskaa. 2, 6 ja 1. Joku sanoi chatissa. Joku mitkä, kun tuli huudu, mua tulee vaan niinku rivissä oikein vasta, että ota on minulta. Tämä pihalla ehkä ei ole välttämättä kovin hyvää. Mä lähden sisään. Voi juntunen meni pihalla. Nyt ei pitäisi olla kompatissa. Vastaan tulee yhden tuolta. Ainakin tästä ennen kahta. Siellä on kyllä paljon porukkaa tuolla alhaalla. Voitte sitten kiertää sen kapseleen. Tähän tuli portas joku kämpi olen nukas. Sitä on. Mä oon aika pahassa paikassa, mä oon jumissa täällä portas, kun läpolle täs näin ja singulle alapollekin täältä on varmaan 30 ajalla. Ei, joku blokkasi selkään. Voi Hennu sentää sinun kanssa. Sä blokkasit. Mä tulin perässä vaan, tappanut. No ku... Mä olisin tappanut, jos et ois blokannut. Mä eikä outplayjana yleensä. Vittikö se ei oo vielä tornissa? No ei vittu. Voi Hannun persereikä sinun kanssa. No mitä vittua mä nyt tein? Aloitit minun koodien lasku. Kuolemahan, eikö mikään tämä on? Vittu, sä oot vienu nenäestettä joka ikisen tapon tähän. Mut tarkemmin. Tää on poppi. Tää on lujempa. Tää on pahenua lujempa. No, jokainen assisti on vittu joku 108. Oi vittu. Tunnetusti Juntusen jokainen lahko on semmonen sitten. Tällä assolla ei pysty tekemään niin hyvää. Kuollu. Siis vittu! Ihan oikeesti! Portot vissi. Joo, port alakerrasta tulee porukka sinne, mutta ihan mukavia määriä. Assot ja ampu meikät! Keskellä tornissa. Nyt on kyllä I'm on point.
B:lle vai? No vasta ees ei. Sniperi. 7-2. Tuossa on. Ei oo enää Claymore. Siinä on 2. Tapaappa se. Mä enkä tarvii panoksia kun. Niin tarvitsen minäkin. Samalla puolella on. Assault. Oikealla puolella on assaulti. Sisällä on 2. Ei vittu, mä kuolin. Saako nostaa? Ei, mä oon kuollut. Ei tämä ruvennu ampumaan tämä ase, mitä vittua? Vittu tää lagaa se saatana. Kressi sitten ei pystyn ampumaan. On 2 lippuallista panoksia. Se on lovii siellä. Sitten kun me ollaan takana kaks, ei. Mä lähetään sitten. Aa, ole varma. Joku juoksi Claymoren, mikä ei se. No minä, kai se ei näkynyt sanaa ollenkaan. Olikohan se... Oli. Vittu, se ampui rekoonilla meikä nykyään. Saan ehkä pelata. No. Saat. Selässä, no. Selässä haalikko vissiin. Siinä on taas 6 äijä on siinä, no siinä... Tulee ulos yks. No voi vittu, tuolla toista ampuu. Taasin kappaan. Vittu ulona killasista. Kyllä ne näkyis. Thanks for follow. Vielä on brukka. Mä vieläkin pitää puskeut vielä täältä haulikon. Vittu tuo ampuu liian tuo. Silässä. Tää on kakka. Ylhäällä. Oh my. Sitä on 40 levelin niin kättää haulikko. Vähän nihkiä. Joo, niitä, mistä ne tulee, niin siellä on varmaan 17 kahtelee. Niitä on siellä äässä täällä CLP:llä. Meillä on melkein 10 kolde. Yhden ehkä CP. Saattaa olla kuuma nytte. Kappa, kato mihin minä kuulun. Tiimpi. Meikä jää siihen tulleen. Taale jäät, mä tiiän. Ei, mä en kerännyt nousta. Oli vissiin liian kuuma. Oli. Sinä yksi ei oli. Mä en tiedä minne se meni. Mä tappuis. Tai en tiedä kukaan sen tappuu. Se juoksi ulos sille. Mä tappoin bad gamingin. Mä olen ylpeä. Mä pituus tulla alhaalla. Ylhäällä. Aha, oli tuolla selässä. Täällä on kemiitty. Minä mietin, kävin siellä pyörähtymässä ja mietin, että enpä jaksa juosta eilen. Tuntakaas.
Täällä saattaa olla porukka. No, no, ainakin sillä mistä me tulee alapuolelta, niin kuin se. Just sillä tästä mennä alla. Tää yläkärässä hoopi olla porukka. Mennään kahtomaan, onko siellä? Oo, siellä näköjään. Onko siellä kettä? No kahto on killfeed. Vittu, mä tipäsin alas. Oot täällä. Yläkärästä tulee. Niillä on spawni sinne. No niin näkki. Tän oksi. Vittu, tuolla oli joku ihme nurkassa. Okei, 54-5. Jännät ei vielä enempää tullut. Haukkumaan nimi. Äkkiä. Yks HP sinä oikeassa kulmassa. Kipe. Hannu, mikä saattaa saa sut. En saakka. Kuoli. Mikä kuoli siihen, ette. Tyh. Voi vittu, miten hyvin ajoitet flashback. Voi hyvää jumalaa. Ei mulla aika se aikki uusi. No, minne. Eikä ne tähän meikä resaas, meikä sai. Meikä jään. Meikä pysyy täällä kauempana, että päästä ressiin. Meikän pitää... Ei vittää. Adle päki auki. Ei tullut potatto. Bad game, please. Totta se to. Mä käytän tästä eri trikkiä. Mä käytän kompensaattoria, kun mä käytän lasaa, eikä heavy barrelia. Mitenkin käytin heavy barrelia, koska se... Tai kerran käytin. Sitten porukka sanoi, että kompensaattori on parempi. Vittu, apu lavilla! Takka. Takka rupeet löymään. Mä pitää tuota ruveta ottamaan. Mikä sinä, onko se heavy pack? Me ei käyttä kompensaattori. Näytti olevan ihan hyvin. Selkä. Kaikki kuoli. Skorasista kontas killi 95. Mutta viimeisellä panoksella kuoli vaita selkä ja näin yhden sotiohtiin. Keittiö, ampukkaa tuli. Joo, hyvä jumala, mikä jengi kasattu. Ampukkaa tuli keittiö. Jo haulikolla. Meikä rupee fibrillaattorit kourassa sinne. Keittiön tuli porukkaa. No me ollaan vähän haulikolla. Tuli tällaisen leikkiä nyt haulikolla. Kieltä, lailla. Ai, päin. Tappo se minut vielä saa. Ehkä saa. Ei vittu meikä ku ei jää. Mä yritän kerätä pikkunasta. Ei ottanut tuolta asti pikku... Ei ottanut tuolta asti pikkunasta. Yleensä pystyy pitun kauan paljon. Yleensä pikkunasta. Tyh. Joku pelasti. Takka. Se leikä jostain. Ylhäällä. Kuoli yksi. Teiltä. Ylös. Ylös. Mennään eelle, siellä on ainakin yksi. Sitten ne on tuolla... Joo! Ne on sillä, että pelkkä pää näkyy, niin... Kaksi kuoli, yksi on vielä... Siinä on ainakin kolme tullut vielä oikein.
Vittu, mä en pääsy. Siellä on kyllä yksi äijä, sieltä missä mä hyvin nämä kuolin. Mennäkö äijä läpi? Selkä, selkä meikäs. Meikö ihan siinä vieressä? Joo, mä en. Milloin oli se spawni tänne? Niin joo, jos. Chakoressi. Ei nää mitään. Eikö kappa noussut? Ei noussut, ei. Selässä, niillä on spam piikki nyt tällä. Kuuluu se ääni, mutta mä et... Ei vittu. Kohta loppui. Вот тебе, медпакет! Вот, медпакет, возьми! Kuusket viisi ja kahdeksan. Best squad player. Oli meikällä semmonen rekordi. Ja fighter jätti pääsee divisiona ykkössä. Okko. Mitä sä oot tehnyt täällä? Fighter jätti. Meikä fighter jätti pääsee divisiona ykkössä. Mä en tiedä mikä on fighter jätti.